ja Finnish Open, että mennään katsomaan, kun Suomen seuraava vapauttelu lupauksen tulee kilpaa kehässä. Ei muuta kuin keep on rolling. No niin, nyt tosiaan päästiin tänne perille vihdoinkin ja kohta alkaa ottelut kehässä, niin päästään katsomaan sitten, että miltä se Suomi vapauttelu tulevaisuus näyttää. Abdul Hussein, joka voitti miinus 65,8 kiloisten mestaruuden. Ymmärsit mä oikein, että tää oli sun kolmas ottelu ikinä? Joo, oli kolmas ottelu nyt, joo. Eilen oli ne kaksi ensimmäistä. Kaksi oli joo, eilen. No onneksi alkoi tuossa voitosta. Kerro vähän fiiliksiä. Tuossa kaksi lopetusta eilen ja tänään sitten käytiin täydet erät. Joo, tänään oli vähän kovempi vastus, niin piti palaa vähän varmemmin kuitenkin. Kauan sä oot nyt harrastanut vapauttelua? Noin vuoden, 11 kuukautta oikeastaan. No, milläs fiiliksellä tänään ottelit? Joo, hyvä. Sille oli hyvä game plan, niin Valkku antoi hyvä suunnitelma ja sitten toteutettiin sitä ja sitten sille saatiin voitto. No, mitäs sulla nyt mietteessä sitten ensi vuodelle? No mä ajattelin tuossa kahden viikon päästä tuossa jotkut kisat, niin mä voisin mennä ottelemaan niihinkin. Okei, niin nopeasti. Joo. No ei mitään muuta kuin hei, onnea tulevaisuuteen. Sua varmasti nähdään lisää. Kiitos. Ja tämän ottelun voittaja Aikin tuomari äänin. Sininen kulma, Max Airinen. Eli hopeaa Kevin Nieminen ja pronssia Tommi Alatalo.
Ja tämän ottelun voittaja kolmannessa erässä ajassa 21 sekuntia. TKO, Injuri, punainen kulma, Inka Auvinen. Mulla on Inka Auvinen, joka voitti 56,7 kilosten Finnish Open -mestaruuden. Oli aika tiukka ottelu Tiia Kohtamäkeä vastaan. Siinä oli kaksi erää tiukkaa ja tasasta vääntöä. Sitten kolmannessa erässä tapahtui tämmöinen loukkaantuminen. Voitko vähän kertoa, mitä siinä ottelussa sitten kävi? Joo, no mä taisin lyödä oikein käden koukun siihen silmäkulmaan, niin se alkoi heti turvata Tiialla se silmä sitten. Tiukkaa lyömistä oli. Joo, siinä tosissaan iskuja säästelty. Mitä sä muuten itse tykkäsit siitä ottelusta? Se oli tosi tasasta vääntöä. No, jäi tosi hyvä mieli matsista, että oli tosi hauskaa naputella pystyä. No, mitäs nyt tosissaan Finnish Openista voitto tuli tähän vuoden loppuun, niin ootko yhtään ehtinyt miettiä, että mitä tuossa 2015, ootko lisäottelut tulossa? No, en ole vielä miettinyt, mutta kyllä mä lähden ihan innoissaan ottaa, jos tulee tarjolle. Okei, no toivotaan, että mahdollisesti tulee ottelu. Joo, kyllä. Ja tämän ottelun voittaja kaikki tuomariäänin sininen kulma, Arttu Uusimäki. Hopeaa siis Harri Itkonen ja pronssia Loryva Jansini. Ja tämän ottelun voittaja teknisellä tyrmäyksellä, Injuri, punainen kulma, Juho Laitinen.
Antoni! Voittaja, kaikki tuomariäänin punainen kulma, Toni Toivonen.
No niin, mulla on tässä Toni Toivonen, joka voitti -70.3 kilosta mestaruuden ja oli tiukka matsi Edvard Valtsen kanssa ja siinä ensimmäisen erän lopussa oli vähän tiukat paikat, jo tuli iskua, mutta kestit kuitenkin sitten, käänsit ottelun loppujen voitoksi itsellesi. Niin kerro vähän fiiliksiä näin heti ottelun jälkeen. Joo, eli oli tiedossa, että tietysti kaveri on kova pystymies ja kovin ykkösiä yläpotkuja vetää, niin tuossa vähän lämmittelyssä käytiin läpi ja kyse kovia pommeja tuli, ketterävä se oli niin kuin ekassa erässä, että mä lähdin vähän katsoa, että pärjääkö pystyssä ja että tuli kovia pommeja, mutta jostain syystä ei sitten tuntunut, että ne kyllä tunsivat, että niissä on voimaa, mutta leuka vissiin vaan kesti niin hyvin tai jotenkin liikkui siinä, että ei silleen niin kuin päässä alkanut heilua. Sitten siinä koitettiin vähän klintsiä katsoa, että mä oletin, että se olisi mua vähän vahvempi, ainakin fysiikalta näytti, että oli skrodessa kunnossa, mutta kyllä sitten tuntui, että siinä pystyy väsyttää kaveria ihan hyvin, niin sitten lähti sitten painimaan. No siinä mattotilanteessa, mitä kattelin tuossa sivussa, niin siinä oli sulla muutamia hyviä paikkoja lukottaa kaveri. Oliko se yllättynyt, että hän pääsi kuitenkin pakenemaan aina kun sulla oli lukkotilanne? No en oikeastaan, että mä kattelin, otettiin silloin samassa keitsissä, otettiin viimeksi otti oman matsin ja Matin oman, niin mä kattelin sen matsin aika räjähtävistä käännöksiä tällaisia niin kuin painimaisia räjähtäviä, niin mä odotin vähän niitä, kootin selkäpaikkoja katella, että kootin kovaa kontrollia pitää, mutta takakuristus mä siis sitä lähdin hakemaankin, mutta siihen se roikkui niin hyvin, että mä en saanut sitä enkä sitä käsilukkoa haettua, mutta kyllä se aika lailla meni kumminkin kontrollina sitten, että en lähtenyt hirveästi lyömään, en saanut lyöntipositioa, en saanut hirveän hyväksi. Nyt tuli tähän vuoden loppuun tuossa voitto näistä Finnish Openeista, niin mitä sulla on tähän 2015 vuoteen sitten suunnitteilla, onko lyöty minkäänlaista alustavaa gameplania? No tässä käynyt vielä tietysti noin varmaan katakompiin meidän vähän lukkopainiin ja sitten jos olisi yhden matsin ennen SM:iä ja siitä olisi tarkoitus MM:iin lähteä tähtää ja varmaan sitten kesän jälkeen syksyllä ammattilaismatsia katsella, että pikkuhiljaa siihen valmistautuu. No ei mitään muuta kuin sitten tsemppiä tuleviin koitoksiin. Joo, kiitoksia. No niin, mulla on Janne Sinersaari, joka voitti 77.1 kiloisissa Finnish Openeiden mestaruuden. Meillä oli aika kovat kolme ottelua, niin mitkä nyt on fiilikset? No hyvät fiilikset näin jälkikäteen, että voitto tuli ja sai kaivettua lopetuksen joka matsista, niin ei jäänyt sitten sen kummemmin arvailujen varaa. Joo, eli tosissaan, niin kuin sanoitkin, niin kaikissa matseissa lopetus tuli ja tässä viimeisessä ja oli aika tyylikäs triangeli, oliko siinä sitten jalkalukko-kombinaatio, niin kerro vähän fiiliksiä, että tuossa voitit Atte Alakortesniemen kotikehien miehen täällä hiljensit yleisön, niin mitkä olisit tunnelmat? No en alun perin hirveästi lämmennyt tästä matsista Atteen vastaan, että tuttu kaveri treenasi Utissa samaan aikaan mun kanssa, mutta että onnistuttiin laittaa nyt kaverisuhde sivuun matsin ajaksi. Ja hyvät fiilikset, sain tiukka matsi ja Atte pisti hyvin hanttiin. Ei saanut hirveästi lopetushakuja aikaiseksi, mutta onneksi siinä sitten lopussa onnistui kaivamaan. Että se oli triangeli selän puolelta ja sitten se vaan kirrasi siitä jaloista sen. Et ei ollut jalkalukkoa tällä kertaa. No nyt tosissaan tähän joulualle tuli tämä voitto sulle näistä Finnish Openista, niin ootko yhtään ehtinyt miettiä, mitä toi 2015 toisi sulle? No en ole sen kummemmin miettinyt. Tuossa Jukalle sanoin, että mun fysiikka ja psyyke ei enää näitä turnauksia kestää, että toivottavasti jotain muuta, mutta saa nähdä, että manageri Paananen päättää, mitä tehdään jatkossa. No odotellaan sitten hänen viestiä. No niin, mulla Janne Tulirinta täällä on Finnish Openit ohi nyt ja siinä on paljon nuoria lupauksia kehässä ja hienoja otteluita. Kysyisinkin sulta näin valmentajana, mitä sä kattelet näissä kisoissa, minkälaista ottelijaa sieltä on? Mitä sä skouttaat, kun sä katsot näitä matseja? Silloin kun sä et tietysti valmenna omia ottelijoita. No en mä erityisemmin skouttaa mitään isosti, että kattelen hienoja suorituksia, tilanteita, mitä siellä syntyy ja enemmän sitä niin kuin kehityskaarta niillä otteluilla, että miten ne mun mielestä tuolla on niin kuin älyttömän siistejä tarinoita, kun paljon amatööriottelijoiden kanssa on tekemisissä, kun ne lähtee sieltä niin kuin salikisatasolta ja ensimmäisistä matseista ja sitten ottelee täällä niin kuin arvokisoissa ja isommissa ympyröissä, niin niissä on niin kuin huikeita ihmisyyden tarinoita niin kuin taustalla ja semmoista niin kuin kasvamista sekä ottelijana, urheilijana ja varmasti ihmisenäkin. Että se on se, niin kuin, mikä minua täällä viettää. No, mitä sä, niin kuin, jos katsot näitä ottelijoita, niin mitä sä tunnistat niissä semmoisen, niin kuin, että tämä kaveri saattaisi olla seuraava semmoinen superlahja? Pystyykö sitä näkemään ottelijasta heti jo tässä vaiheessa vai? No ei, mä itse asiassa paljon miettinyt kyllä, mutta mun mielestä sitä ei pysty näkemään kovinkaan helposti, että
joku saattaa olla, tai niitä on niin paljon tullut vastaan, että joku saattaa olla sellainen, kenestä niin kuin ikään kuin kuvittelet ja luulet, että tuosta tulee, mutta sitten se häviää kahden kuukauden päästä kuin tuhka tuuleen, sitä ei näy enää ikinä, taikka sit, et se on niin kuin, et se on todella vaikeaa niin kuin löytää sellaista niin kuin, joistakin ottelijoista näkee, että niillä on semmoista niin kuin halua taistella ja halua tapella ja ne haluaa pistää kaikkensa likoon. Ja tavallaan siihen, kun yhdistetään vielä se, että sitten on semmoista pitkäjänteisyyttä ja niin kuin halua niin kuin ymmärrystä siitä, että se vaatii muutakin kuin sen niin kuin puolen vuoden treenin, niin siinä on aika hyvä paketti. Toki jos siihen saadaan sitten vielä semmoista urheiluiset perustaidot pohjalle, niin se on jo, sillä mennään jo pitkälle. No onko sulla ketään semmoista suomalaista nuorta lupausta tällä hetkellä, ketä pidät niin korvan takana, että tätä kaveri kannattaa niin kuin katsoa? No tää on pullollaan niitä, että mun mielestä olisi ehkä hieman epäreilu nostaa sieltä yksittäisiä nimiä esille, että täällä on paljon niitä ja mä toivoisinkin, että tää suomalainen vapaaottelu skene ehkä enemmän keskittyy näihin amatööreihin ja antaisi niille arvostusta jo ennen sitä, kun ne nousee sinne mainstreamiin, koska sitä ne kaipaa ja ne todellakin sen ansaitsee, että se on aina helppo nappaa joku, ketä voittaa sitten tiedätkö, niin kuin matseja tuolla Keitsissä tai jossain muualla Cage Warriorsissa tai jopa UFC:ssä, mutta se, että sä niin kuin tuet niitä ruohonjuuritason ottelijoita, niin se on niin kuin, ne kaipaa sitä tukea ja ne kaipaa arvostusta, koska niitä me tarvitaan lisää. Ilman niitä hyviä amatööriottelijoita, niin me voidaan miettiä vaikka kauan, mistä me saadaan hyviä managereita ja mistä me saadaan mitä tahansa kovia jätkiä UFC:hen, mutta ei meillä ole ketään jätkiä mennä UFC:hen, jos ei täällä ole hyviä amatööriä. Kymmenkertainen määrä, mitä nyt. Fiksuja sanoja. No niin, Tina Aitemäki, nyt on Finnish Openit päättynyt ja nähtiin hienoja amatööriotteluita Suomen kamppailuun tulevaisuus näyttää olevan hyvissä kasvutekijöissä. Mitä sä itse kattelit näissä kisoissa? Minkälaisia matseja sä näit sinne? Siis mielestäni oli tosi hyvin näky, että ollaan päästy aika pitkälle tuossa vapaaottelussa, varsinkin vielä junnujen osalta, että oli junnumatseja ja oli tosi monipuolisia, että oli annettavaa kaikilla osa-alueilla. Ja selkeästi toi mattolyöminen on semmoinen, mistä ottelijat itsekin ihan tykkää, että on ollut hieno muutos ja hienosti vaikuttanut myös siihen, että on tosi viihdyttäviä otteluita katsoa sitten, vaikka amatöörisäännöillä muuten mennäänkin. Niin. Joo, ja tuota, me tietysti sun kanssa puhuttiinkin aikaisemmin just sitä, että se on selkeästi tuonut näihin otteluihin semmoista niinku, nopeaa temposuutta ja just sitä yleisen viihtyvyyttä. Mitäs sä, niinku, kun sä katot näitä amatöörimatseja, niin mitä sä niin erityisesti katsottiin otteluissa? No ehkä tulee aika paljon katsottua just sen monipuolisuuden kannalta, että löytyy niin kuin kaikille osa-alueille löytyy jotain annettavaa. Ja sitten ehkä myös sitä, että missä on sitä kehitettävää, että mitkä on, kun näkee tosi vahvasti, että jos on siirtynyt jostain muusta lajista, että missä löytyy ne aukot edelleen. Sitten on ero niissä, jotka on suoraan tullut vapaa-otteluun, niin sieltä löytyy hirveän monipuolinen ja laaja repertuari sit, mitä voi tarjota ja antaa siihen matsiin. Mutta kyllä mun mielestäni hienoa osaamista tuossa näkyy ja olisi totta kai hieno nähdä, että enemmän amatööriottelijat innostuisi lähteä ottelemaan, että tulisi sitä matsikokemusta ja sitten sieltä nousisi se uusi Aleksi Nurminen tai kuka tahansa sieltä niistä amatööriotteluista, että sitä tarvitsisi kuitenkin se kokemus saada sieltä. No nyt tänään tämän päivän teemana on tämmöinen lahjakkuus ja mistä se löytyy, niin mitä sä näkisit, miten tämmöisessä, pystyykö sillä niinku pelkästään matseja katsomalla nähdä niinku semmoisen lahjakkuuden sun mielestä ottelijassa? Mä en usko, kun se on kuitenkin aika monen tekijän summa, että siinä on sitä liikunnallisuutta ja sit osalla, vaikka olisi ehkä fyysisesti lahjoja, niin ei ole päätä siihen, että kyllä se on niin monen tekijän summa, että kyllä se sit näkyy sen vuosien työn jälkeen, että katsoo, että mitä sieltä sit tulee. Että totta kai osa nousee vähän nopeammin sinne ja osalle se vaatii vähän enemmän töitä sitten päästä siihen samaan pisteeseen. Mutta mä oon sitä mieltä, että kyllä jokainen, joka nousee tonne häkkiin, niin aika pitkälle pystyy pääsemään sieltä vielä.